Tervetuloa Mental 2 maailmaan No Limit Cityn uusiin ja hurjiin kolikkopeliseikkailuihin. 25. maaliskuuta 2025 julkaistu Mental 2 vie sinut takaisin pahamaineiseen mielisairaalaan. 5 kelaa, 108 voittolinjaa, erittäin korkea volatiliteetti, uskomaton maksimivoitto ja RTP 96,6%. Fireframes and Fire Reels, symbolit jakautuu moninkertaistaen voittomahdollisuutesi. Dead Patience, paljasta potilaita kertoimilla. Jännittävät bonuskierrokset ovat Letting Spins, Surgery Spins ja Experimental Spins. Koe myös No Limit Cityn kuuluisat X-mekaniikat. Cells, vapauta tehokkaita erikoissymboleita, imee ja jakaa symbolit uudelleen suurempina. X-Mental, muuttaa koko pelikentän tuliraameiksi. Uskalla astua Mental 2 kieroutuneeseen maailmaan. Kokeile nyt panoksilla 20 senttiä - 100 euroa. Pelaa vastuullisesti. Mental 2, missä hulluus kohtaa jättipotit.